Järjestäjien puolesta toivotan teidät tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Tänään taitaa olla 36. kerta, kun joukkuekilpailu ratkaistaan. Ja tämän muistaakseni 21. kerta, kun pelataan tämmöisessä yhteisessä tilaisuudessa. Se alkoi vuonna 1990. Yhdellä kierroksella sen jälkeen todettiin niin hyväksi, että otettiin tuplakierrokset tähän viimeiseen. Mä en enempää vaivaa teitä, mutta tuomari Mikko Markkula kertoo jotain. Joo, ihan pikkuasioita sen takia, että sanotaan edellisten vuosien kokemuksien perusteella on ehkä syytä korostaa jotain. Peliaika on 2 tuntia, 45 minuuttia, 1.5 tuntia, ja kellot on asetettu nyt niin kuin edellisenäkin vuosina, että jos ei tule 40 siirtoa tuossa 2 tunnissa, niin kello pysähtyy, ja sen jälkeen sitten joko pöytäkirjojen rekonstruoinnin ja mahdollisesti tuomariavun jälkeen niin tutkitaan, että onko siirrot täynnä, ja toimitaan sitten sen mukaan. On tärkeää, että painattiin joka siirron jälkeen kello, mutta ei ylimääräisiä kertoja. Se temppu, mitä te pysyvät nappulat on sekaisin, että painaa kello takaisin, että korjaa omalla ajalla, niin älkää tehty sitä, vaan pysäyttäkää kello ja pyytäkää apua. Ettei se siirtolaskurina ihan poskelle. Ja vaikka Suomi on tämmöinen puhelinten luvattu maa, niin meillä ei ole tapana ollut tuomita hävinneeksi puhelimen soimisesta, mutta mä toivon, että kaikki noudattaa kiltisti sitä käyttäntöä, että pistätte puhelimen täysin hiljaiselle, ei siis edes värinälle, vaan totaalisesti hiljaiselle, ettei jouduta rikkomaan Fiden sääntöjä. Fide ei ole antanut meille poikkeuslupaa tähän meidän lievempään tulkintaan, joten yritetään olla kilttejä voimia. Sitten tämmöinen keskinäinen konferenssi, niin pari vuotta sitten niin se oli vähän niin kuin liikaakin tätä keskustelua, että sovitaan niin, että ei mennä sääntöjen yli, että ei puhuta peleistä pelien aikana. Kapteenilta voi kysyä, että saako suostua tasapeliin, saako ehdottaa tasapeliin, mutta mitään muuta keskustelua siihen saa liittyä. Ja Fide-säännöt edellyttää, että keskustelu pitää tapahtua tuomarin valvonnassa. Kuinka tiukasti otetaan niin kantaa, niin voitte kokeilla. Ja sitten pelien päätyttyä, niin toivon, että siirrytte tuonne ulos ulkopuolelle salin analysoimaan, koska se häiriö kuitenkin jonkun asteinen on. Ja sitten muistakaa, että tuo käytävästä kuuluu aika pahuksi hyvin tänne. Joo. Te voitte sanotaan vaihtaa 2-3 sanaa siinä, kun te lopetatte, mutta sitten jos ruvetaan niin käymään sitä 10. siirron eteenpäin uudelleen läpi, niin menkää tuonne. Tämä on oikeastaan 2 vuoden takaa muistaakseni tämä tapaus. Oli tämmöinen kauhea aika mulla läiskintä. Topi Hulmin Teemu taisi olla siinä toisena osapuolena, vai oliko? Ja siinä sitten niin kuin jompikumpi osapuoli sanoi, että tasapeli, toinen ei reagoinut, taas tasapeli. Se, että hoitte tasapelin, se ei ole vaatimus. Vaatimus tapahtuu niin, että omalla siirtovuorolla pysäytätte kelloa ja pyydätte apua. Mä en voi puuttua siihen, jos joku ehdottaa tasapeliä, mutta sitten jos joku vaatii, niin mun on pakko puuttua. Ja ei tässä muuta, onko kysyttävää? Pistetään pauselle nämä kellot. Hyvä kysymys. Kello, stoppi ja startti on se keskimmäinen neliskanttinen nappula sinne etuseinässä. Et siitä käynnistyy ja siitä pysähtyy. Et älkää menkö koskemaan mihinkään pohjaosin, siellä on virtakatkaisin. Muuta kysyttävää? Ei mulla oikeastaan muuta sitten sanottavaa kuin se, että toivon, että pelit pelataan taas, kuten yleensä on ollut, ne rehdissä hengessä ja kovan kamppailun merkeissä. Mun puolestani kello on taitaa olla just sopivasti virallisestikin sen verran, että voidaan että kuka
kukaan ei voi väittää, että myöhästyy. Okei, pistetään peliä käyntiin.